Moi kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa me pelataan MSPtä. Mä eilen siis yritin kuvata videon, mutta se meni pilalle. Mulla tosiaan on ihan tarkoituksella tässä tai ei tarkoituksella, mutta siis mä laitin eilen vahingossa tähän kirjoitusvirheen tähän mun käyttäjään. Tosiaan mä tein eilen uuden käyttäjän mutta mä en oo siellä kauheasti edennyt, paitsi mä annoin tavaraa mun vanhalta käyttäjältä. Joo, mennään vaan peliin. Kyllä mä oon tullut äddäämään joku, joten mä nyt ädäsin sen takaisin. Ja tosiaan eilen mä kirjoitin tähän statukseen, että hei, tein just uuden YouTube-kanavin ja kuvan sinne eka videota, tulkaa jutteleen. Mutta se video meni tosiaan pilalle, kun siinä näkyi, jos sit tossa tullut huomaamaan, niin mä kuvaan tällä hetkellä puhelimella. Nyt me voitais tehdä mulle asu. Ja tosiaan, jos te haluatte tulla äddää mut, niin mun nimi on tosiaan Princess_Mörkö. Ja joo, 2 S:llä ja 1 C:llä, eikä N. Mä sain nyt mun ekan lookin, tai siis tän tehtyä. Ja mä mietin, että mä voisin kohta käydä mun vanhalla käyttäjällä antaa mulle vähän animaatioita, koska mä vähän ärsyttää, kun mulla ei mitään, niin mä en tosiaan siis koko aikaa anna mun käyttäjältä, mutta mua vaan jokut asiat ärsyttää tässä mun uudessa käyttäjässä tosiaan, koska mä en halunnut pelaa sillä mun vanhalla käyttäjällä, koska sitten teillä ei olisi ollut niin helppoa seurata tätä mun matkaa tai tälleen. Mutta mä nyt etin nää kuurapizzat. Tosiaan, jos haluatte käydä äddään, mä en kyllä kauheasti pelaile tällä, mutta mun toinen käyttäjä on Tikusydän. Ja joo, mennään nyt tänne käyttäjälle. Tosiaan mulle nyt tuli tää lahjaraa, niin kuin ajattelin. No, mä voisin tässä vaiheessa kyllä käydä kattoon chatteja, tai siis niin, koska mä just haluan kavereita ja tällä. Mutta nyt on ainakin vielä, kun mulla ei tullut paljon kavereita tai paljon kaveripyyntöjä, niin teillä on vielä mahdollisuus liittyä mun kavereihin. Mä voin nyt tehdä ainakin lookin. Mä kirjoitan nyt tähän statukseen tosiaan, että hei, tein juuri uuden YouTube-kanavan ja kuvaan ekaa videoa YTMSP-mörkö. Koska mä en nyt pysty laittamaan sitä emojia, mikä mun kanavan päässä on. Tosiaan, mulla ei ole vielä mitään täällä. Mulla ei täällä mitään. Mä en oo tehnyt täällä. Mä yritin olla tekemättä mitään täällä ennen kuin mä kuvaan teille. Mutta joo. So when I die, which I must do, could it shine down here with you? Just my love is mine, all mine. I love mine. Tosiaan, tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsit ja me nähdään toivottavasti seuraavan videon parissa. Ja siihen asti se olisi moikka!